Onko oikein video? Tää on videotelevisio. Keittiömestari Fab Borsch valmistaa. Eli AB Ors. AB Ors valmistaa surullisen kuuluisan limejuomansa. Ja tällaiset miehetkö saa niinku joka 10 vuotisi purjeveneen niinku synttärilahjaksi. Tällaiset miehet saa joka 10 vuosi. Ai siihen ei tarvittukaan sitä kohdetta. Ei se toimii paljon paremmin ilman objektia. Silloin myös noita cocktail-taitoja. Mä oon melkoisen vakuuttunut siitä, että tää puristin työkalu on kotoisin Ikeasta. Ja nyt kun mä seuraan tätä valmistusprosessia, niin mä oon sitä mieltä, että se baarimikko sai ihan liian vähän viimeksi, kun mä otin oikein mohiton ja se sai siitä 5 firmalle ja ehkä 25 senttiä itsellänsä. Hirveä määrä hommaa tämmöisessä. Siis tässä pitäisi päästä niinku palkoille. No. Mitäs toi on? Sokerilieni. Sokerilieni? VTF? Niin, kun tilataan se... No periaatteessa on siirappia itse tehty. Se, kun tilataan baarissa, niin saa pelkästään tämmöistä raakasokerisia ja se ei oo hyvä. Se on tää se... Se on parempaa. Millä teekö sä itse? Joo. Onko se niinku tummaa farinisokeria ja vettä ja sit se... Ei mitään muuta. Nyt sä säilät sitä tämmöisessä purkissa. Mä tein just vaan tämmöstä tummaa sokeria. Ruokokidessokeri. Tärkeä. Ja sitten... Ruokokidessokeri. Se on hyvä joka keskiviikkoisesta treeneistäkin. Se ei ole pelkästään niinku ne ottelut, vaan harjoitukset täytyy mun mielestä kans raportoida. Kyllä, siis tää on ihan taas... Ja todella ammattimainen tuo jäitten nostelu tuolta. Vähän lämpimällä vedellä toiselle puolelle. Mä yleensä käytän raakaa forssia ja lämäsen ne tiskiin. Kaiku koko asuntoyhtiö. Pitääkö niitä käännellä tuolla ilmassa niitä jäitä vielä sitten vaan? Se on vaan sama kuin ammattikokit heittelee lettuja ja liekittää juttuja. Joo, mutta kato niitä puolen paistaa. Tää näyttää ihan rommilta, kun siinä lukee Ubo. Hienoa, kun sieltä nousee, kato tätä höyryä, kun se on toinenkin tää. Ei mut tosi ikävä, ettei Matti päässyt tänään. Tää on kyllä siis harmillista. Matti olisi varmasti nauttinut tästä. Eikö se ole sellainen pohjaan, kun olisi vetää kyynärpäällä ja siihen korkkiin? Oikein ikävää, ettei Markus M. Mattila päässyt tänään kokemaan cocktailleja. Jumalauta. Missä vaiheessa sekoitetaan, sitten ravistetaan? Lopussa. Vai? Kyllä. Ei kun vessa. Tulee ulos. Niin. Sitten kun vedetään. Kato, kun oli hienosti noita aterinnut tuolla. Näytä. Jumalauta, että on pelit ja pessaa. Kyllä, sillä. Ja kato mikä... Whirlpool. Maailman... Onpa hieno. Vieläkö heittelet niitä silleen niinku olkapäin kautta? Borsin keittiön kodin sydän. Kato. Koriste. Meillä... Missä sateenvarjot ja säikäiset? Täällä ei pihtailla, ei ole mitään sliceja, kun on puolikkoita. Niin. En paljon noin täyteläisiä koristeita nähnyt ennen. Toihan käy tulppana tohon lasiin. Tulppana aamukseen. En suosittele. Annustappia vai? Tommoista... Marko, kerro lisää. En suosittele tommoista limenpuolikosta annustappia. Alatko Okei. Marko alimmaksi? Ja sit vielä viimeistellä vielä toi... Ensi kertaan. Sinne laitetaan... Vedet laitetaan sinne... Helvetin hienoa. Göteborgs Ruudukko. Göteborgs rapen seuraksi.
Näihin kuviin, näihin tunnelmiin.